Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Tervetuloa Electric Weekendin näyttelypäivään! 3. päivä elokuuta lauantaina täällä Voikosken automuseon pihassa koeajettavissa sähköautoja, sähköveneitä, sähkömoottorikelkkoja. No, sitä ei voi kyllä koeajaa. Tsekkaa lisätiedot meidän Facebook-sivuilta Electric Weekend. No niin, nyt ollaan Ioniq 5N:n ratissa ekaa kertaa ja nyt ollaan ihan just pääsemässä ovesta ulos ja nyt kyllä vähän jännittää. No niin, mä ajattelin, että saatte nyt ihan niinku ensitunnelmat, kun mä pääsen ihan ekaa kertaa ajan tällä autokaupan pihasta ulos. Ja nyt mulla on heti tää manuaali vuodi päällä. Ja kyllä niinku, mä nyt aina 50 metriä naurattaa ihan sikana nämä äänet jo tässä vaiheessa. Mä en vieläkään tiedä siis niinku ajatuksena, että kun sulla on sähköauto, johon voi laittaa millaiset äänet tahansa, niin sitten tähän on laitettu 4-sylinterisen Hyundai äänet. Mä en tiedä, onko se nyt niinku, miksei laitettu sitten joku V10, V12 moottorin ääniä, mutta periaatteessa nehän voi varmaan ohjelmoida myöhemminkin. Ja periaatteessa mähän voisin nyt ajaa vaikka ykkösvaihteella Heinolaan asti, eikä mun tarvitsisi pelätä, että tää moottori tästä niinku palaa kannetiivisteen tai leikkaa kiinni, kun ei se oikeesti. Nyt sitä on kyllä kova tää alus. Niin ei se oikeesti se moottori siellä kierrä 8000. Voi ajaa rajoittiin. Ei oo todellista. Ei oo todellista. Toivottavasti nää äänet kuuluu teille, mutta tää ensimmäinen 100 metriä mä meinaan kuolla nauruun. Siis mähän on pakko myöntää, mutta siis mä oon aina tykännyt, että kyllä autossa saa olla ääntä, myös sähköautossa. Sen saa kuitenkin aina sit pois, jos ei siitä tykkää. Ja tässä on nyt selvästi eniten tätä äänimaailmaa. Nyt on myös ulkona, että toivottavasti muillakin on tuo ulkona yhtä hauskaa kuin mulla. On se vähän keinotekoinen. Ja ensimmäinen vaihto oli siinä. Mä en tiedä, onko tässä jotain sellaisia On! Vähän röpöttää pakoputkessa palamatonta bensaa. Kuunnelkaa. Joo. Mut kyllä se niinku alkaa ärsyttää toi ääni, että ei vaan niinku luonto anna. Ei voi ajaa tuollaisen liian pienen vaihteen. Kyllä se niinku jotenkin on niin selkäytimessä, että pitää vaihtaa isommalle. Ja vähän tuollaista nykimistäkin on tää kyllä. Kyllä on ollut Hyundain insinööreillä hauskaa, kun ne on tehnyt tätä autoa. Mut nyt oikein odottaa, että pääsee johonkin moottoritien ramppiin. No onneksi tästä tulee hyvin pian
Hämeenlinnan moottoritien ramppi, niin päästään vähän päristelemään. Tää on vähän niin kuin laittaisi polkupyörään räpättimen, mutta mulla oli sellainen pienenä poikana, niin kyllä mulla on nyt hauskaa nyt tämänkin räpättimen kanssa. Oi, mitkä röpinät kuuluu, kun vaihtaa pienemmälle. No niin, täällä on liikennettä, en mä pääse nyt kokeilemaan näitä. Tuo on kyllä todella aidon kuuloiset noin jälkipolttoröpinät tuolla pakoputkessa. Tulee tuolta takakaiuttimista, niin on kyllä ihan hienosti tehty. Ja täytyy sanoa, että ensifiiliksellä nämä penkit oli kyllä todella tiukat nyt. Nyt on penkki kohdallaan. Ainut vaan, ettei ole sähkösäätöjä, mutta nyt on tiukka lesti. Pysyy kyllä hyvin kyydissä, ettei tarvi sitä jännittää. Tämähän on hyvä, jos tällainen sähköautosukupolven nuorisolainen haluaisi joskus ajaa polttikseen, niin tällä on hyvä harjoitella ensin sitä. No ei niissä kyllä läppävaihteet on noissa monissakaan manuaalissa tai polttiksissa, mutta ainakin pääsee tuota korvakuulolta kuuntelemaan tuota kierroslukuun, niin osaa sitten tietää, koska pitäisi vaihtaa. Tää on naurettava hauska laite. Niin, tätä pääsee kokeilemaan muuten tonne Electric Weekendiin, niin pääsette siellä sitten Voikosken maisemissa päristelemään oikein kunnolla ja kokeilemaan, miltä tällainen auto kuulostaa. Tää oli tällainen ensitunnelmat video ja voin sanoa, että on kyllä hyvät fiilikset tässä ensimmäisten 2 kilometrin matkalla. Palataan seuraavilla videoilla. Bye bye!